Nyt tulee tällainen esittelyvideo. Mä sain uudelta kaupalta Jollutchik. Mä laitan tähän sen osoitteen ja alas linkit näihin tuotteisiin. Niin pari juttua. Mä en oo ennen tehnyt tämän kanssa yhteistyötä. Niin nyt oli eka kerta ja täytyy sanoa, että oli kyllä aika hyvä. Ensinnäkin ne nettisivut oli mun mielestä aika niinku laadukkaat verrattuna muihin. Se muutti suoraan hinnat euroiksi ja muutenkin siellä oli hyvin kaikki esille. Siellä oli vähän eri tuotteita mitä niissä muissa kaupoissa. Oli samojakin ja jotkut oli sitten ehkä pikkusen kalliimpia mitä niissä ihan halvemmissa noissa nettikaupoissa, mutta toisaalta sitten nämä kaikki mitä mä sain niin oli tosi laadukkaita, ei ollut yhtään sellaista huonoa tuotetta. Yleensä niissä muissa kotilaa niin on aina joku sellainen vähän huonompi tuote. Nyt oli kaikki ihan tosi hyviä ja ei nääkään kumminkaan mitään kalliita Suomesta, ei saa missään nimessä tähän hintaan mitään. Ja aloitetaan vaikka tästä repusta. Tää oli euroina 18 €. Tämmönen, tää vaikuttaa niin kuin oikeasti laadukkaalle, ei melkein rihvelille. Katsotaan miten tää kestää. Eli tämmönen tummasiniraidallinen, jossa on tällaiset niin kuin nahkaset nämä jutut. Ei varmasti oikeita nahkaa. Ja sitten on aika vahvan oloiset nämä kantokahvat. Et tänne mä uskon, että uskaltaa laittaa ihan noita kirjoja. Pari reppua kun mä oon saanut, niin ne on vähän sellaisia, että kestääköhän vai ei. Ja sitten se on magneetilla tää avaamisjuttu. Ja sisällä on vielä tällainen narusysteemi. En tiedä miten hyvin tänne sitten mahtuu kaikki koulukirjat, mutta ehkä semmoisena päivänä kun on vähemmän juttuja, niin mahtuu ihan hyvin. Ja tässä on kiva mun mielestä, kun näitä taskuja reppu on siitä vähän huono, että sinne aina huppuu kaikki, jos laittaa vaan tänne näin. Niin tää oli kyllä tosi kiva. Ja niin kuin tosi tämmönen laadukkaan oloinen siihen, että tää maksoi vaan sen 18 €. Sitten toinen nyt oli tällainen hame. Tää maksoi 5 €. Ja mulla on tällainen yksi aikaisemmin. Mä oletin, että tää on ihan samanlainen. Se on musta kiva, kun se on semmonen ei juhlava. Sit se on semmonen niinku kumminkin semmonen sopiva pitkä. Sen saa tänne aika ylös. Et sitä voi käyttää niinku muuallakin, kun jos lähtee jonnekin bilettämään. Niin mä ajattelin, että taas ihan samanlainen, kun se näytti ihan samalta siinä kuvassa. Mutta tää oli tällaista liukasta kangasta. Niin tää nyt ei ole ihan niin hyvä. Tää on vähän ehkä hiukan liian juhlava, kun tää on tämmöstä kiiltävää. Se harmaa on sellaista ei kiiltävää kangasta. Niin sen takia se on niin kiva. Mutta oli samanlainen suurin piirtein malliltaan ja siitä ihan kiva. Ja nytpähän on tämmönen musta mekko. Tää on tästä eestä. Mä voin laittaa kuvan niihin videoon tohon kohta. Niin näette minkälainen tää on. Niin tää ei ole ihan semmonen tavallinen. Takaa tää on tavallinen, mutta eessä on sellainen kiva leikkaus. Sellainen tosiaan 5 €. Ei paha tämmöisestä. Ja näitä oli muissa väreissä. Näitä oli ainakin semmonen vaaleahkon punainen. En muista, voitte katsoa siitä linkeistä, mitkä mä laitan alas. Ja mä tilasin sitä MK:ssa. Tää oli hyvä. Hyvä koko. Sitten ehkä kaikista lempparein oli tää neule. Tää on näkynytkin mulle jossakin videoissa jo ja sitten Instagramissa. Täällä oli hintaa 12 €. Tää on tämmönen niin kuin huppari, neule, ohut paita. En mä oikein osaa kuvailla minkälainen tää olisi. Tää on siis tässä on huppu. Ja sitten tässä on nauhat eessä vähän niinku huppari. Sitten tää on tämmöstä neulemaista tosi ohutta kangasta. Tosi kivan tuntunen päälle. Hihoista vähän tiukempi ja täältä muualta löysempi. Ja tää oli mulla, näitä oli paljon eri kokoja. Tää on niin kuin Eurooppa 40 koko, USA 8 koko. Ja tää oli musta ihan hyvä. Vois voinut ehkä olla vielä kun on isompi, niin tässä olisi semmonen vähän vielä rennompi, mutta tääkin on ihan kiva näin. Ja tästäkin laitan kohta video. Ja sitten viimeinen juttu oli 9 € tää paita, mikä on mun päällä. Tämmönen kaktuskuvioinen. Näitä oli myös vesimelonin kuvioisina. Tää on kiva, tää on tämmöstä ohutta kangasta, mutta tästä ei kumminkaan näy läpi. Ja sitten tää on semmonen kivan mittainen, ei kamalan pitkä, mutta sitten ei kumminkaan mikään napapaita. Niin, ja tosi kivan mallinen, mun mielestä tykkään. Ja kaikki ostokset mä siis sain nää, niin oli mun mielestä tosi kivoja. Ja toivon, että voin näiden kanssa tehdä jatkossakin yhteistyötä, koska tuli tosi kiva paketti ja hauska nähdä sitten, että tuleeko ne muutkin näin onnistuneita tilauksia. Että kaikki on ihan kunnollisia vaatteita eikä missään mitään vikaa ja kaikki sopii päälle. Ja täältä tosiaan tuli aika nopeasti toi postitus ja tuotiin suoraan kotiovelle toi paketti. Että siitä plussaa. Ja nyt mä laitan kaikista näistä vaatteista kuvia päälle, tai siis videota, kun ne on mun päälle.